Moi! Tämä on Mörköperjantain toinen kysymys- ja vastausvideo. Nyt mennään uusiin kysymyksiin. Viime kerrasta on jo vähän aikaa. Aloitetaan heti ja Rose S. kysyy, onko sulla lempitubettajia, tykkäätkö kissoista vai koirista? No, mun on vaikea sanoa ketään lempitubettajaa. Etupäässä kylläkin seuraan kotimaisia, mutta mua varsinaisesti kiinnostaa se, mistä ne puhuu, mitä ne milloinkin sanoo, eikä välttämättä niinkään, että kenen mielipiteestä on kysymys. Sitten tykkääkö kissoista vai koirista, niin siihen mä sanoisin, että mä en itse halua ottaa lemmikkieläintä, mutta näistä kahdesta niin pidän selvästi enemmän koirista. Sitten Jaakon vlogi kysyy, millaisena näet itsesi 5 vuoden päästä täällä YouTubessa? Onpa vaikea kysymys, 5 vuotta on niin hirveän pitkä aika. Jos kaikki menee hyvin ja jos te tykkäätte näistä, niin kai mä teen edelleenkin näitä. Tietysti yritän kehittyä tässä paremmaksi ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Aina uusia ideoita pitää löytää ja uudistaa. ADHD-peruna kysyy Viking Line vai Silja Line. Mä olisin aikoinaan vastannut tähän varmaan Silja Line, mutta silloin kun Tallink osti Siljan, se muuttui niin radikaalisti, sinne tuli virolais-venäläinen palvelukulttuuri. Nykyään mä ehdottomasti sanoisin Viking Line. Sitten Tommi 000, ei se ainakaan syntymävuosi ole, kysyy, käytätkö aineita? Aineita? No, vahvin aine, mitä mä käytän, on tää. Ja tää on aika hyvä. ADHD-perunalla onkin monta kysymystä. Ensimmäinen niistä on, minkä ikäinen olet? Sama on kysynyt 3 eri ihmistä multa. Ja samaten sit Eetu Tikkanen kysyy sitä ikää ja sit mikä on oikea nimesi. Mä en sano teille muuta nimeä kuin Mörkö. Toivottavasti se riittää. Ikäkysymyksestä. Mä oon keski-ikäinen. En määrittele sen tarkemmin. Mä en halua, että tekään määrittelette mua iän perusteella, vaan sillä perusteella, mitä mä sanon. Jos sä oot ite 15V, niin mä ymmärrän, että tän ikäinen on sun silmissä ihan selvästi vasen jalka haudassa ja oikea jalka banaaninkuorella. Mut unohdetaan se ikäkysymys ja mennään tärkeämpiin asioihin. ADHD-peruna kysyy muitakin juttuja. Mikä puhelin sulla on? Mulla on Samsungin Galaxy A5. Mikä tietokone sulla on? Jaa, no, mulla on useampikin Mac. Sitten mä käytän Macin iBookia. Ja sitten mulla on läppärinä vielä Lenovon PC. Et monenlaisia kyllä löytyy. Viro vai Ruotsi? No näistä ilman muuta Viro. Se on paljon miellyttävämpi maa. Mä tykkään käydä mieluummin Virossa kuin Ruotsissa. Toki Ruotsissakin käyn. Sitten Fazer vai Marabu? Ennen vanhan Marabu oli kova juttu silloin, kun sitä ei myyty Suomessa. Piti mennä Ruotsin laivalle, jos halusi Marabuun suklaata. Se oli vähän niin kuin noblessia, että sitä sai. Nyt kun myydään molempia Suomessa, niin ei suurta eroa. Ehkä Fazerin jotkut maut voi olla kivampi. Sanotaan enemmän Fazer. Jääkiekko vai jalkkis? En tykkää kummastakaan. Asutko omakotitalossa? En asu. Mikä auto sulla on? Mulla ei ole autoa. Onko sulla tablettia? On. Mulla on Samsung ja Burana. Olenko paras? Mutta et sano, että missä asiassa. Eli en voi oikein määritellä. Pirkka vai Rainbow? Jaa, nyt kun tässä on 2 näitä halpismerkkejä, niin mihin sä oot unohtanut Eldoradon? No ei silläkään ole väliä. Nämä halpismerkit monta kertaa on ihan samoja, mitä myydään toisella nimellä vähän kalliimmalla hinnalla. Minä vai sinä? Jaa, missä mielessä? Ehkä me yhdessä. Mielipide Tube-haltuun kurssista. Mulla on mielipidettä, kun mä en tiedä sitä kurssia, mitä se sisältää. Mä en ole käynyt mitään kurssia, sen takia mä en paljon osaakaan, mutta mä vaan soolaan täällä jotain kuitenkin. Milloin Q&A tulee? Nyt. Juotko kaljaa?
No en, jos ei ole ihan pakko. Mielipide msuta, kaksoispiste D. Mitä on msuta? Tarkoittaakohan se susta vai musta? No, sanotaan, että ihan jees. Voitko mainita mun kanavan videolla? No voisin mainita, jos sun kanavallas olisi jotain sun itse tekemää sisältöä, mutta siellä ei ole mitään sun tekemää, niin en mä oikein osaa sit mitään sen kummempia edes mainita. Fantasiapizzan 3 täytettä, kysyy Jenny. Tähän mä sanoisin, että jauheliha, persikka, sinihomejuusto. Kuulostaa aika hyvältä. Vesiapina kysyy, mikä on sun suosikkielokuva? Entä suosikkiartisti kautta bändi? No artisteistakin on vähän vaikea sanoa sillä lailla, kun no, mä kuuntelen kotimaista mieluummin, mutta mua kiinnostaa enemmän kappale kuin sen esittäjä. Et en valitettavasti pysty tuohon nyt sanoa. Ja elokuvasta, niin jos puhutaan ihan kautta aikojen, niin mä sanoisin, että kotimaisista komisario Palmun Erehdys ja ulkomaisista se on varmaan Casablanca. Suosikki. No suosikki tietenkin nyt on muitakin, mutta tässä nyt on ainakin jotkut, mitkä tulee mieleen. Kinko kysyy, millä editoit videos? No, mä en oikeastaan osaa paljon mitään. Sä saat siitä jonkunnäköisen käsityksen, jos katot mun videon näin tehdään hyvä video tai joku sinne päin. Mutta ihan todellisuudessa, niin mä kyllä käytän aika paljon sitä YouTuben omaa editoria ja sitten sellaista kuin VideoPad. Ehkä mä joskus opin vähän paremmin näitä juttuja. Jos sun kysymykseesi ei tullut nyt vastausta, niin älä luovu toivosta. Seuraava on taas tulossa ja siihen saa nyt lähettää taas uusia kysymyksiä. Ja niitähän voi lähettää siis vaikka tämän videon kommentteihin. Tai sitten voi laittaa sähköpostia morkoperjantai@gmail.com. Sitten myöskin Facebookissa on nyt oma sivu. facebook.com/morkoperjantai. Ja Instagramissakin on myöskin mörköperjantailla oma kanavansa. Eli seuraa näitä. Jos et ole vielä tilannut mun tätä kanavaa, niin tee ihmeessä sen nyt. Ja laita peukku ylöspäin tämän videon jälkeen heti tuosta alhaalta. Ja nähdään seuraavalla videolla. Heippa!